Joo, mä oon Hanna ja mä tavoittelen vapaampaa elämää taloudellisen vapauden kautta muun muassa. Ja mä kerron vähän syvempää merkitystä siitä, että minkä takia mä oon lähtenyt tavoittelemaan tätä asiaa ja minkä takia mä oon päätynyt näihin ajatuksiin. Ja myös mä oon tunnistanut tiettyjä käännekohtia mun elämässä, mitkä on johtanut mut näihin ajatuksiin. Ja mä kerron myös niistä. Ja siellä on tosi kipeitä kokemuksia. Ja mä toivon, että mä saan tänään rohkeuden puhua niistä mahdollisimman avoimesti ja niitä kaunistelematta. Mutta se on mulle tosi vaikeaa. Mutta lähdetään vaikka nyt ihan alusta. Eli mä oon syntynyt 88 vuonna Klaukkalassa, pienempi paikkakunta. Ja mä oon yrittäjäperheestä, meitä on 4 lasta. Mä oon meidän perheen nuorin. Ja nyt tässä 35-vuotiaana oon päässyt vihdoin eroon perheen vauva-nimityksestä. Mutta joo, mun vanhemmat oli tosi rohkeita aikoinaan ja yli 40 vuotta sitten he lähti sitten yrittäjiksi ihan nollasta alkaen ja mun vanhempi sisarus silloin syntyi. Yritys pyörii edelleen ja meidän lapsuusarki on pyörinyt tosi paljon sen yritystoiminnan ympärillä. Me ollaan saatu olla tosi paljon kaikissa ja kaikkialla mukana. Ja siihen on myös kannustettu tosi paljon, että me ollaan niissä toimissa mukana ja se on ollut myös ihan miellyttävää. No kyllä mä muistan lapsuudesta, että mun vanhemmat teki tosi paljon töitä. Ja mikä ero siinä oli mun kavereiden vanhempiin, niin kavereiden vanhemmilla oli lomia, oli viikonloppuja, ne oli päivätöissä ja mun vanhemmilla ei juuri ollut. Mutta sitten taas, kun mä mietin sitä, että mitä mä muistan siitä tosi lämpöisesti, niin oli se, että se yrittäjän tuoma vapaus, mun vanhemmat pysty hakemaan meitä keskellä päivää koulusta esimerkiksi. Että ne pystyy niinku aikatauluttamaan sitä omaa arkea paremmin. Ja meitä on kannustettu ihan lapsesta saakka tekemään töitä, näkemään vaivaa ja siihen, että me ei saada asioita helpolla. Me ollaan toki saatu semmoiset tarpeelliset asiat, mutta kyllä mä muistan lapsena, että mä olin hiukan katkera siitä, että mä näin, että mun kaverit vaikka sai asioita ja mä en, tai me ei saatu. Että meidän vanhemmat aina kannusti siihen, että jos sä haluat jotain ylimääräistä tai sä näit kaupassa jonkun kivan jutun, niin sä voit tienata rahat siihen, niin sä voit ostaa itse. Kannusti niin kuin siihen vastuuseen siitä omasta taloudesta ja hyvin varhain. Ja sitten kasvatuksesta yhden merkittävän, minkä mä muistan, oli se, että aina kannustettiin pelaamaan yhteen. Ei ollut yksilöpeliä. Että yritystoiminnassakin niin tehtiin niitä asioita niin, että se on sen yrityksen hyväksi, eikä että mikä just mulle henkilökohtaisesti yksilönä on hyväksi. Ja se on semmoinen asia, minkä mä oon ottanut tähän päivään ja joka on mussa nykyisin tosi niin kuin sisäisesti. Että mä oon ollut nyt näin niin kuin aikuisiällä, kun on ollut paljon muualla töissä, perheyrityksen ulkopuolella päivätöissä, niin mä oon aina miettinyt sen yrityksen parasta ja laittanut ne omat tarpeet sivuun. Että se tulee mulle tosi luonnostaan ja mun on myös tosi vaikea olla semmoisessa ympäristössä, jossa näin ei ajatella. Että se tuottaa mulle tosi paljon haasteita. Ja itse asiassa sen takia mä mietin tätä, että sen takia mä en ole varmaan ikinä nauttinut kilpailutilanteista. Että semmoinen yksilökilpailu, niin se ei ole ollut mieleistä ikinä. Ja se tulee varmasti sieltä kasvatuksesta hyvin paljolti. Ja
muuta kasvatuksesta, mitä mulle tulee mieleen, semmosia, mistä mä oon myös tosi kiitollinen. No ihan siitä, kun sanoin siitä työnteosta, että on täytynyt tehdä asioita. Paljon on kannustettu siihen työntekoon, niin myös rahakasvatuksesta. Meillä ei itse asiassa paljon puhuttu rahasta kotona, mutta se mitä me puhuttiin, niin kannustettiin säästämään ja velaksi ei saanut elää. Ja en tunne pikavippimaailmaa, en ole ikinä ottanut yhtä pikavippiä itse. Onneksi olen kuitenkin vanhempana ymmärtänyt sen, että on myös hyvää velkaa. Eli kaikki velka ei ole pahasta, mutta se oli hyvä oppi silloin nuorempana. Et kun aikuisena olen miettinyt sitä, että miksi mä oon opetettu sijoittamaan ja tällaisia asioita, niin helppohan sitä on miettiä, että minkä takia jotain ei tehty. Et on niin kuin tosi kiitollinen tästä kaikesta opista vanhemmille, että me jouduttiin näkemään vaivaa omien asioiden eteen ja ottaa vastuuta siitä omasta taloudesta jo varhain. Mä olin itse asiassa ensimmäisen kerran, kun mä olin meidän perheyrityksen ulkopuolella töissä, kun mä olin 7-luokalla. Mä menin myymään WWF:n tuotteita ovelta ovelle ja silloin mä muistan, kun mä tajusin, että ei hitsi, että mähän pystyn tuomaan lisäarvoa näille ihmisille ja sitä kautta tienaamaan omaa rahaa. Ja mä muistan, kun se tuntui tosi hyvältä. Et mä sain itse siitä vastuuta ja siitä mä tein 3 vuotta. Mutta olen tehnyt tosi nuoresta pitäen töitä. Et siitä on tullut se semmoinen työmoraali. Ja mun yksi pahin pelko on ollut lapsuudesta saakka, että mä katkeroituisin elämälle. Ja se on ollut itse asiassa se punainen lanka, se, että silloin kun mä päätin, että mä toteutan mun unelmat, niin siitä lähtien, mitä mä oon seurannut ihan sieltä lapsuudesta saakka. Ja vaikka totta kai välillä mä en ole tiennyt suuntaa ollenkaan, mitä mä haluun, mutta se punainen lanka on ollut koko ajan siellä. Ja mä oon aina seurannut unelmia. Mä myös muistan, kuinka mä sain semmoista kommentointia osakseni. Oli se mun ikäisiltä koulusta tai sit vanhemmilta vähän, että putoo jo sieltä pilvilinnoista. Ja että niihin mun unelmiin ei uskottu. Mulla oli tosi paljon unelmia nähdä maailmaa, matkustella paljon. Mulla oli unelma muuttaa ulkomaille. Mulla oli unelmia mun urasta, puolisosta. Ja mä muistan muutamat kerrat, kun koulukaveritkin puhuu sitä, että nyt kuulostaa jo Disney-sadulta. Mutta mä uskoin aina niihin unelmiin. Ja en mä niitä heti saanut, en tosiaankaan. Että kyllä siellä oli erilaisia kokemuksia matkalla. Mutta niin kuin mä mainitsin, että se oli se punainen lanka, niin mä seurasin sitä kuitenkin niin kuin koko ajan määrätietoisesti. Ja nuoruus, no se oli aika normaalia sen sukupolven nuoruutta. Ja tuli elettyä vauhdilla. Ja kun jälkeenpäin mä oon miettinyt sitä, että onneksi koin ja näin asioita ja elin täysillä. Toki tämän tiedon valossa, jos miettii, niin tekisin varmasti jotain asioita toisin ja kiinnittäisin enemmän huomiota omaan hyvinvointiin ja tämmöisiä asioita, mutta ne kuuluu sinne nuoruuteen. Mutta mulla oli se vahva unelma tosiaan nähdä sitä maailmaa ja mä päätin, että kun mä täytän 18, niin mä menen töihin taas jälleen, tienaan rahaa ja sillä rahalla mä matkustan. Mä haluan nähdä maailmaa, mä haluan nähdä eri kulttuureita, eri ihmisiä. Mä oon ollut aina tosi kiinnostunut ihmisistä. Ja mä oon myös pitänyt siitä, että kun mä matkustan, niin poimii eri asioita, hyviä käytänteitä eri kulttuureista.
ja muodostaa niistä mun oman kulttuurin. Että sen ei tarvi olla jossain tietyssä muotissa. Mä voin poimia sieltä asioita, että hei, näitä mä haluan vaikka meidän perhe-elämään. Tai 24-vuotiaana mä päätin, että nyt on se hetki. Ja kauheasti miettimättä, kauhean pitkään miettimättä, mä lähdin ostaa yhdensuuntaisen lentolipun Australiaan. Ja mä en halunnut miettiä sitä hirveän paljon pidempään, koska mä voisin jänistää siinä välissä, joten kävin ostamassa ne liput ja muutama kuukausi sen jälkeen koitti se päivä, että tuli lentää Australiaan. Mulla oli working holiday viisumi, minkä mä olin hakenut. Se oli vuoden viisumi ja sitten sille pystyi hakemaan jatkoa. Mutta joo, se päivä koitti ja mä muistan, kun mä menin lentokentälle ja mua pelotti niin paljon. Mä mietin, että mä oon ihan hullu, että miksi mä teen näitä asioita, miksi mä seuraan näitä mun unelmia näin määrätietoisesti, että voisiko mä nyt vaan jäädä Suomeen. Koska mulla ei ollut hirveästi tietämystä Australiasta, mulla ei ollut tuttuja Australiassa, eikä mulla ollut työpaikkaa valmiina. Mulla oli säästöjä, jolla mä pärjäsin hetken aikaa, mutta mun piti löytää työpaikka sieltä. Ja kyllähän sieltä aina niin kuin pääsi takaisin. Että se oli semmoinen niin kuin takaportti. Mutta silti kun mä tiesin mun pään, että kun mä päätän jotain, niin mä en tuu sieltä takaisin. Ja että mä haen sen toisen vuoden viisuminkin siellä. Ja että tää on mun unelma. Ja saavuin Australiaan ja siellä mä sitten päädyin olemaan sen 2 vuotta. Että mä hain sen pidemmän viisumin siellä ja mä tein töitä ja matkustin. Mä aina tein töitä yleensä 3 kuukautta ja sitten 3 kuukautta mä sen jälkeen matkustelin, kiersin Australiaa ja seuraavaksi etin aina, mihin mä nyt sitten päädyin, niin lähdin sieltä etsimään uutta työpaikkaa. Ja mä päätin silloin, kun mä sinne menin, että mä en tule tekemään täällä mitään työtä, mitä mä Suomessa tekisin. Että mä haluan nyt ihan täysin uusia kokemuksia. Että täällä ei mietitä sitä uran tai niin kuin, että mennään uralla tietyllä lailla eteenpäin, vaan erilaisia töitä. Ja mä tein siellä tarjoilijan töitä ja baarimikkona olin ja hotellin siivoojana majatalossa ja sit itse asiassa kaivoksilla päädyin sit myös operoimaan 30-tonnista kaivuria. Et se oli ihan mielenkiintoinen kokemus ja tosi siisti kokemus, mitä mä en olisi saanut ilman, että mä en olisi sinne lähtenyt. Ja se oli mun elämän kasvattavinta aikaa, se koko 2 vuotta. Se, että ylipäätänsä se, että mulla ei ollut mitään valmiina ja mun piti kaikki rakentaa sinne itse. Sitten mä tapasin aika pian mun nykyisen puolison. Tästä on nyt melkein 10 vuotta aikaa. Ja hän oli tosi hyvä syy jäädä Suomeen. Ja siinä sitten elämä meni paljolti sen jälkeen uran parissa, tittelistä toiseen. Ja mä ajattelin, että tämä on sitä, mitä mä haluan. Ja mä olin tosi urakeskeinen ihminen. Työ oli mulle tosi tärkeää. Mutta sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua siltä, että jotenkin, että mä en ole ihan täysin linjassa itseni kanssa. Ja että onko tämä nyt sitä, mitä mä haluan. Mulla oli jo mielessä ne seuraavat stepit, miten mä haluan edetä mun uralla ja miten mä aion edetä mun uralla. Ja joo, ne oli niinku siinä mielessä. No sitten 2020 toteutui meidän yksi unelma ja mä tulin raskaaksi. Ja
tälleen mä olin elänyt mun elämää aikaisemmin. Mä olin suunnitellut mun elämän. Mulla oli ohjakset omissa käsissä. Mä toteutin sitä, mä tein niitä asioita, mitä mä halusin tehdä määrätietoisesti. Ja nyt oli tilanne, että se ei ollut enää mun käsissä. Mä en pystynytkään enää aikatauluttaa asioita, eikä ne mun teot ei enää vaikuttanut samalla tavalla. Ja raskaus oli tosi vaikea. Ja sitä, no joo, nyt mennään vaikeaseen aiheeseen, tosi vaikeaseen aiheeseen itselle. Sitä varjosti tosi suuri pelko lapsen ennenaikaisesta syntymästä. Mä olin pakkolevossa. Käytännössä mulla ei ollut lupaa kun käydä vessassa ja suihkussa, että muuten mun piti vaan maata vaaka-asennossa. Ja sitten mä sairastuin itse autoimmuunisairauteen siinä raskaana. Ja mulla oli tosi kovia kipuja. Olin kovissa kivuissa ja paljon ei voitu tehdä edes asialle, koska mä olin raskaana. Me piti suojella vauvaa. Ja no sitten meidän pelko kävi toteen ja meidän lapsi syntyi ennenaikaisesti. 7 viikkoa etuajassa. Ja ehkä menemättä syvemmin siihen synnytykseen, niin oli tosi traumaattinen synnytyskokemus. Että lapsen tila oli epävakaa ja koko ajan pelättiin, että selviytyykö hän. Ja huoli myös musta, että miten mun käy siinä. Ja lapsi syntyi sitten kiireellisellä sektiolla ja vietiin saman tien siitä teholle. Kerettiin nähdä kasvot ja hänet laitettiin sitten hengityslaitteeseen. Hän oli silloin 650 grammaa, että tosi pieni. Ja siitä alkoi meidän sairaalajakso. Lapsi oli 7 viikkoa sairaalassa ja siitä lähes koko ajan hengitystuessa. Ja vähän on sumusta se aika, mutta toki siellä on, niin kun se on jättänyt jälkiä ja on pinttyneitä, tosi kipeitä muistoja, mitä siitä sairaala-ajasta on jäänyt. Ja yksi esimerkiksi niistä on se, että otetaan Nessua. Yksi niistä on se, että me nähtiin, kun meidän lapsi lakkas hengittämästä. Ja hän muuttui. Niin kuin ihon väri muutti väriä harmahtavaksi. Ja siinä me tajuttiin, että mitä vaan voi tapahtua ihan koska tahansa. Ja että tämä ei ole meidän käsissä. No onneksi meidän lapsi virkosi siitä. Ja onneksi oli ammattilaiset paikalla ja he totta kai sinne ryntäs kiireellä huoneeseen. Ja tämä tapahtui 2 kertaa, kun me todistettiin sitä, että lapsi lakkas hengittämästä. Ja
Sitten siinä aloitettiin tosi vakavat sairausepäilyt meidän lapsen kohdalla ja tutkimukset. Ja ne sairaudet oli tosi vakavia sitä luokkaa, että esimerkiksi sellainen syndrooma, missä lapsi on tosi itsetuhoinen, että häntä ei voi jättää ikinä yksin. Toinen oli sitten tämmöinen sairaus, missä hänelle ei olisi paljon elinaikaa. Ja näitä tuloksia molempia, niin kun käynnistettiin eka tämä yksi tutkimus, niin meidän piti odottaa sitä puoli vuotta, että me saatiin tulokset siitä. Ja sama oli tämän toisen kohdalla. Odotusaika oli puoli vuotta. Ja voi vaan kuvitella, mitä kaikkia ajatuksia sillä välillä koko ajan pyörii. Ja se, että se ei ollut sitä, mitä me odotettiin, sitä vaaleanpunaista vauvakuplaa. Me ei tiedetä, mitä se tarkoittaa. Mutta samaan aikaan mä oon niin onnellinen siitä niille ihmisille, ketkä sitä pääsee kokemaan. Uskalla pyytää apua. Yksin ei myöskään tarvi yrittää selviytyä kaikesta. Ja niitä valoisampia päiviä tulee. Ja vaikka siinä hetkellä oli tosi kovat ajat meillä käsillä, niin mä uskoin silti siinä hetkessä. Vaikka se onkin tosi kliseistä, mutta mä oon aina uskonut siihen, että kaikella on tarkoituksensa ja tää on väliaikaista. Ja myös, mitä mä haluaisin sanoa muille, että jos on vastaavissa tilanteissa, niin hakee vertaistukea muista ihmisistä, ketkä on kokenut samanlaisia asioita. Me tehtiin niin. Me haettiin vertaistukea muiden keskosten vanhemmista. Mä hain vertaistukea muista ihmisistä, kenellä oli sama diagnoosi ja jotka oli ollut yhtä pahassa kunnossa, missä mä olin. Koska tämäkin on niin yksilöllinen sairaus, että jollain se voi olla tosi lievänä. Mä tiedän meidän lähipiirissä ihmisiä, kenellä on tämä ja heillä ei se vaikuta juuri elämään. Et mulla se oli vaan tosi rajuna. Ja mä muistan silloin, kun joidenkin lasten vanhemmat puhui sitä, että ne vaan toivo, että niiden lapsi olisi yhä pieni. Että kun ne kasvaa niin nopea, että kumpa se olisi vielä pieni. Mä en mitään muuta toivonut, kuin että meidän lapsi kasvaa ja vahvistuu. Ja no, me päästiin 7 viikon jälkeen sairaalasta ja hengitystuesta pois kotiin. Ja se oli sen verran stressaavaa aikaa, että sen johdosta mä tulin tosi huonoon kuntoon ja mun sairaus paheni. Ja mut otettiin äkillisesti osastolle ja tiputukseen ja mun pumpattiin tosi vahvoja lääkkeitä. Yritettiin elvyttää se tilanne. Mun koko paksusuoli oli tulehtunut ja se tilanne ei ollut se silloin aikaisemmin. Eli lääkärit jo valmisteli mua siihen, että mä joudun leikkauspöydälle ja se poistetaan kokonaan. Ja viikon sairaalassaolon jälkeen, kun muhun oltiin pumpattu niitä lääkkeitä, mä pääsin kotiin toipumaan. Ja siitä alkoi 6 kuukauden jakso, että mä olin käytännössä 4 seinän sisällä. Mä en pystynyt kävelemään edes omalle postiluukulle. Ja mä olin tosi kovissa kivuissa. Samaan aikaan meillä oli ensimmäinen vauvavuosi, pikkulapsi, arki kotona ja mä yritin selvitä sen kaiken keskellä. Ja totta kai siis onneksi meillä on verkostoa, että me saatiin sieltä apuja ja
ja lapsella 2 vanhempaa. Mutta oli se erilainen vauva-arki, mitä mä ajattelin. Se oli meidänlainen vauva-arki, erilainen vauva-arki. Mut silloin me puhuttiin mun puolison kanssa, että kaikkea tätä tapahtui ja käynnistettiin koko ajan uusia tutkimuksia ja neurologit ajatteli, että tässä on jotain enemmän takana tässä lapsen terveydellisessä tilassa. Niin me puhuttiin mun puolison kanssa, että jos me tästä selvitään, niin me selvitään mistä vaan. Ja puolen vuoden jälkeen hoitotasapaino saatiin mun diagnoosiin. Eli se lääke alkoi puremaan, vaikka lääkärit oli tosi skeptisiä, että yleensä se tapahtuu nopeasti ja se ei ehkä tule tapahtumaan sun kohdalla. Mutta lääke alkoi puremaan. Mä aloin saamaan mun elämää niin sanotusti takas. Toki uudenlaista normaalia, mikä näissä autoimmuunisairauksissa on läpi elämän, että sehän ei niin kuin parannu. Ja tulokset tuli näistä tutkimuksista ja ne tuli negatiivisena. Että nämä vakavat epäilyt, niin ne voitiin jättää taakse. Että niitä meidän lapselle ei ollut. Ja silloin me ymmärrettiin mun puolison kanssa, että mistä sisusta meidät on tehty. Ja me ymmärrettiin, että ei me hyödynnetty meidän piilossa olevaa potentiaalia. Ja ei me ehkä eletty niin itsellemme kuin me ajateltiin. Ja silloin me päätettiin, että me aletaan elää enemmän itsellemme. Ja me lähdettiin rakentaa meidän elämää niin, että miltä me halutaan, että meidän elämä näyttää. Ja me haluttiin elämältä enemmän. Silloin me päätettiin tosiaan alkaa rakentaa meidän elämää enemmän meidän niin kuin sisimmästä käsin, meidän arvoista käsin. Ja fokuksena meidän onnellisuus. Mä aikaisemmin kerroin, että mun yksi pahin pelko on katkeroitua elämälle. Ja siinä tuli semmoinen hetki, että mä mietin, että katkeroiduks mä nyt elämälle, kun meidän tarinan tämä osa oli tämmöinen ja kun mä sairastuin tähän autoimmuunisairauteen. Ja mä tiesin, että no joltain osin totta kai mä pystyn vaikuttamaan mun omaan hyvinvointiin, mutta mä en saa tätä pois itsestäni, vaan tää on lopun elämän mulla. Mä mietin, mihin mä voin vaikuttaa. Ja mä voin vaikuttaa mun mieleen ja mä voin vaikuttaa mun asenteeseen sitä kohtaan. Ja sit mä pohdin, että sen sijaan, että mä ajattelen, että joku paha asia on tunkeutunut mun kehoon ja tekee mulle pahoja asioita, niin mitä jos mä asennoidunkin siihen toisella tavalla? Mitä jos mä opin rakastamaan sitä? Mä tiedän, että tämä kuulostaa ehkä vähän hassulta, mutta koska se on nyt osa mua, niin mä ajattelin, että jos mä rakastan sitä diagnoosia, niin se voi olla avain mulla siihen, että mä en katkeroidu elämään, vaan se on avain, niin kuin osa sinne mun onnellisuuteen. Ja mä päätin tehdä sen. Ja sen jälkeen, kun mä tein sen mielenmuutoksen tässä, niin mä en ole missään vaiheessa ajatellut pahasti mun diagnoosista tai siitä sairastumisesta. Ja mä oon voinut niin henkisesti kuin fyysisestikin paremmin. Ja me paljon pohdittiin mun puolison kanssa sitä, että miten me eletään vaan itsellemme ja pysähdyttiin itsemme ääreen miettimään asioita, että onko nämä aidosti sitä, mitä me halutaan vai onko nämä
asiat, mitä me tehdään, niin olettamuksia meillä, että joku toinen, joku läheinen haluaa meidän elää, niin kuin meidän elävän sitä meidän elämää näin. Ja sitä kautta me saatiin vastauksia, että mihin suuntaan meidän kuuluu mennä ja mitä me halutaan aidosti elämässä tehdä, miltä me halutaan, että se elämä tuntuu, miltä me halutaan, että se näyttää meistä käsin, ei muiden silmissä. Ja meille niitä tärkeitä asioita. Ja me luotiin kirjattiin ylös, että mitä asioita se sisältää. Ja se sisälsi semmoisia asioita kuin enemmän aikaa perheen kanssa, läheisten kanssa, maailman näkemistä yhdessä, osa vuodesta ulkomailla, lämpimässä, merkityksellisiä työprojekteja, missä me pystytään tuottamaan muille lisäarvoa ja auttaa ihmisiä. Eli ei niin, että me tehdään jotain työtä, mikä on erillään siitä meidän vapaa-ajasta, vaan niin, että nämä kaikki tukisivat toisiaan. Ja tämä on ollut nyt se meidän punainen lanka, että mitä me rakennetaan koko ajan. Ja että me toteutetaan koko ajan määrätietoisesti niitä meidän unelmia, koska me ei voida tietää, koska tämä kaikki viedään meiltä pois. Ja se oli niin pysäyttävä kokemus nämä vuodet meille, että me ymmärrettiin se, että se voi olla yhdessä hetkessä, joten me halutaan elää tässä ja nyt ja toteuttaa niitä meidän unelmia meidän sisimmästä käsin. Ja se me ollaan koettu tosi tärkeäksi, että me eletään meille merkityksellistä elämää. Ja palaten siihen, mitä mä alussa sanoin, siitä taloudellisesta vapaudesta, niin taloudellinen vapaus on yksi niistä asioista, mikä mahdollistaa meille näitä asioita. Me ei olla siellä vielä, ei todellakaan. On vielä matkaa paljon. Mutta siinä vaiheessa, kun me tajuttiin, että tämä kaikki on meille mahdollista, ja kun me murrettiin niitä meidän mielen estoja, niin nyt me tiedetään, että se tulee tapahtumaan, kun me sitoudutaan siihen ja tehdään oikeita asioita sitä kohti. Mutta se ei ole vain rahaa, vaan se raha on työväline näihin unelmiin. Ja unelmat on se, mikä meillä on se ykkönen ja se fokus siinä omassa onnellisuudessa. Oliko sinulla jotain kysymyksiä? Mä oon jopa miettinyt sitä, että muistaako kaikki tosi paljon heidän nuoruudestaan. Koska mä en muista ihan kauheasti. Mä muistan semmoinen niin kuin pääpiirteittäin. Mutta osa ajasta on vähän hämärän peitossa. Ja en tarkoita siis sitä juhlimisesta johtuvaa. Mutta kyllä mä tunnistan niitä semmoisia itsessäni ja tunnistin, mitä mä lähdin sitten itse työstämään, oli just se, että mä hain sillä tekemisellä ihmisiltä arvostusta. Että ikään kuin mun ihmisarvo olisi liitännäinen siihen tekemiseen. Ja sitten kun mä tajusin sen, niin mä sain työstettyä sen ajatuksen itseltäni pois, niin että mä riitän tällaisena ihmisenä, mä oon hyvä näin. Vaikka mä istun tässä tuolissa tekemättä mitään, niin mä oon hyvä näin ja mä oon arvokas. Mulla oli silti vielä semmonen, mä en osaa selittää sitä, mutta semmonen tikitys päässä. Ja mä mietin, mistä se johtuu. Mun esimerkiksi tämän vuoden tavoite oli saavuttaa sisäistä rauhaa. En mä tiennyt vielä, miten mä sen saavutan, mutta se oli mun tavoite.
Ja sitten mä lähdin purkamaan sitä niin, että mä mietin, että mikä mun sisäistä rauhaa häiritsee, mikä sitä edistää. Koska se ei ollut enää, että sitä häiritsisi se, että mä hakisin muilta ihmisiltä hyväksyntää. Mutta silti se tikitys jatkuu. Ja sitten mä löysin sieltä vastauksen, että hetkonen, että se johtuukin siitä, että mä en riitä itselleni. Eli mä tein niitä asioita vielä sen takia, että mä riitin itselleni. Mä esimerkiksi saatoin illalla miettiä, että nyt mä oon tehnyt näin ja näin paljon asioita, niin nyt mä voin on hyvä näin nyt tältä päivältä mennä nukkumaan. Mä en riittänyt itselleni. Ja sitä mä lähdin sitten työstämään tämän vuoden alkuvuonna. Ja siitä nyt mennään vähän vuosi takaperin, mutta sen vuoden tavoite mulla oli, että mä halusin oppia rakastamaan itseäni. Ja tää tuntuu nyt musta ihan hullulta, mutta joskus mä mietin, että se, että joku sanoo, että rakastaa itseään, tai että mä sanoisin niin se tuntuu tosi tälleen negatiivisessa merkityksessä itsekkäältä. Ja eihän se ole sitä lainkaan. Ja mä opettelin rakastaa itseäni, ja silloin on ollut myös ihan merkittävä rooli mun onnellisuudessa. Ja tänä vuonna mä saavutin mun mielessä sen sisäisen rauhan. Toki se ei ole mikään määränpää, vaan sitä pitää ylläpitää. Mutta mä saavutin sen niin, että mä sain työstettyä mun mieltä, että nyt mä riitän itselleni ajatuksella, että mä olen hyvä näin. Että mä voin oikeasti istua tässä tuolilla ja mä oon arvokas itselleni. Ja silloin kun mä tajusin sen, niin ei mulla ole enää mitään tarvetta hakea sitä hyväksyntää ulkopuolelta. Mä en täytä sillä mitään koloa mussa, vaan mä oon täysinäinen. Ja silloin mä tajusin, että se oli se merkittävin, että mun täytyy riittää itselleni. Ei niin, että mä riitän jollekin toiselle ihmiselle. Niin ne on ollut mulle tosi merkittäviä oivalluksia oman onnellisuuden kannalta. Ja se, että meillä kaikilla on traumoja lapsuudesta ja elämästä. Ja joillakin on suurempia ja kuka se määrittelee, että en ainakaan itse halua ikinä vähätellä kenenkään muiden kokemuksia, mutta se, että meillä on vastuu aikuisena käsitellä niitä meidän traumoja ihan itsemme vuoksi. Myös sen takia, että me voidaan antaa ympärillemme hyvää, mutta ihan ykkösenä meidän itsemme vuoksi. Se kaikki muu tulee siinä rinnalla. Niin tämän mä oon myös työstänyt tässä ihan viime vuosien aikana, että mä oon tehnyt tosi selkeät rajat. Terveet rajat siitä, että minkälaista kohtelua mä sallin tai ylipäätänsä minkälaisia ihmisiä mä haluan ympärille. Koska ei pelkästään se, että miten mua kohdellaan, mutta mulle on tosi tärkeää se, että miten kaikki mun ympärillä olevia ihmisiä kohdellaan. Ja taas, että ne on mun arvojen kanssa linjassa. Niin kaikki se niin sanottu oma elämän visio ja ne arvot määrittelee myös ne ihmiset ympärillä. Minkälaisia ihmisiä mä haluan tänä päivänä, että mun ympärillä on. Ja mä oon muokannut mun ympäristöä tosi paljon. 5 vuoden päästä mä oon itse yrittäjä. Ja mä haluan myös mahdollistaa lapselle samanlaisia asioita, myös mitä mä oon saanut kasvatuksessa. Mä haluan mahdollistaa mun lapselle tosi paljon läsnäoloa. Ei fyysistä läsnäoloa, vaan henkistä läsnäoloa.
Ja me eletään edelleen sitä elämää meistä sisimmästä käsin. Ja meidän ympärillä on hyväsydämisiä ihmisiä, jotka haluaa hyvää toisille ja kenellä toisten onni ei ole heiltä pois. Ja me vietetään osa vuodesta lämpimässä perheen kanssa ja tämmöisiä asioita mä näen 5 vuoden päästä. Kiitos kutsusta ja tämä oli itselle tosi vaikeaa ja mä tiesin, että se tulee olemaan. Mutta mä itse aina puhun siitä myös, että tunteet saa näkyä ja tässä maailmassa pitäisi näyttää enemmän tunteita ja sallia erilaisia tunteita. Ja sen takia mä en halunnut niitä tänäänkään tässä piilotella. Ei ole negatiivisia ja positiivisia tunteita mun mielestä, vaan on vaan tunteita, jotka kertoo meille erilaisia viestejä. Ja ne on tosi tärkeitä viestejä, kun me vaan maltetaan kuunnella niitä. Ja ne näyttää meille suuntaa niihin meidän unelmiin. Kiitos. Kiitos.